Kun olin pikkutyttö, minut lähetettiin pyhäkouluun. Aivan kotini lähellä oli vanha iso rukoushuone, jossa pyhäkoulua pidettiin. Siinä me pienet ihmiset istuimme penkillä vieri vieressä ja lauloimme Sionin kannelta ja kuuntelimme Lahja- ja Tyynetätien kertomuksia. Erityisesti 2 asiaa on jäänyt sieltä mieleen. Seinällä oli iso, synkin värein maalattu taulu Jeesuksesta. Hän rukoili siinä polvillaan, ison kiven vieressä. Toinen voimakas muistikuva on Mustasaarasta, pienestä neekeritytöstä, joka oli saanut kuulla Jeesuksesta ja lauloi, ei taivahassa kuolon vaaraa. Molemmat olivat oikeastaan pikemmin pelottavia mielikuvia, mutta mikä ihana asia, että vanhemmat lähettivät lapsensa pyhäkouluun. Siellä kylvettiin siemen, joka sai aikanaan itää. Kun pysähtyy ajattelemaan sitä 50-luvun elämää, sodan jälkeistä puutteen ja toipumisen aikaa, on kuitenkin pakko todeta, että elimme lintukodossa. Elämä oli yksinkertaista, kodit köyhiä, mutta turvallisia. Naapurustossa oli paljon leikkikavereita ja isommat katsoivat pienempien perään. Erityisesti joen varrella asuneena se oli tarpeen, kun olimme usein tuntikausia uimareissuilla ilman aikuisten valvovaa silmää. Enkeleillä taisi olla kiirettä. Nyt todistamme menneiden vuosikymmenien huimaa kehitystä, mutta todistamme myös kotien särkymistä, rikollisuuden lisääntymistä, laittomuuden kasvua. Olimme ennen kansa, joka turvasi hädän hetkellä Jumalaa, mutta on nyt kääntänyt selkänsä Jumalalle. Kokonainen sukupolvi, ellei kohta 2, on jäänyt ilman hengellistä kasvatusta. Viimeisetkin rippeet kristillisistä arvoista ja opetuksesta on pyyhkäisty pois. Jeesuksesta varotaan puhumasta kouluissa ja varhaiskasvatuksessa. Tunnustuksellinen uskonnon opetus on kouluissamme kielletty. Voitko kuvitella? Ei ole myöskään päivänavauksia, ei laulettuja tai ulkoa opeteltuja virsiä, joiden sanat kumpuavat jostain syvältä vielä vuosikymmenien kuluttua ja antavat turvaa. Harvassapa ovat ne seurakunnatkin, jotka järjestävät pyhäkouluja tai kristillisiä poika- ja tyttökerhoja. Ja jos niitä onkin, miten saadaan vanhemmat seurakuntien ulkopuolelta viemään lapsensa sinne? Kaiken tämän seurauksena on valtava turvattomuus. Sitä esiintyy yhtä paljon kouluissa kuin kaduilla. Lasta voidaan suorastaan kiduttaa kaveriporukalla ja videoida teot sekä sen jälkeen ladata ne nettiin. Ei ole myöskään harvinaista, että kadulla kävelevältä ryöstetään vaatteet päältä ja kengät jalasta. Viedään kännykät ja muut arvoesineet. Tytöillä on omat vaarat vaanimassa. Onko sitten ihme, että monet ihan tavalliset lapset ja nuoretkin kantavat mukanaan teräasetta? Mistä tämä silmitön väkivalta kumpuaa? Ystäväni raotti minulle hiukan sitä maailmaa, missä tämän ajan lapset ja nuoret elävät. Hän kertoi peleistä, jotka voivat aiheuttaa pelaajilleen epilepsiakohtauksia, koska niiden tapahtumien tempo on sitä luokkaa. On pelejä, joiden jokainen aste on nimetty demonien mukaan. Helvetin lieskat kuuluvat tietysti asiaan. Nämä pelit imaisevat nuoret mukaansa tuntikausiksi. On päästävä tietylle tasolle, joita tulee loputtomasti uusia. Jos se jostakin syystä estyy, puhuvat lapset yleisesti itsensä tappamisesta. Oletko sinä vanhempi, isä, äiti, isovanhempi, selvillä siitä, minkälaisten asioiden kanssa lapsesi touhuaa oman huoneensa rauhassa? Jeesus sanoi, sallikaa lasten tulla minun luokseni, älkääkä estäkö heitä,
sillä heidän kaltaistensa on Jumalan valtakunta. Jeesus sanoo myös ankarat sanat sille, joka viettelee yhdenkin näistä pienistä. Sille olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Nämä kaksi Raamatun kohtaa ovat ajankohtaisempia kuin koskaan. Jeesus ei ole satuolento, hän ei ole vanhanaikainen, hän on elävä ja kaikkivaltias, rakastava ja huolehtiva. Vain hän voi antaa rauhan ja elämän tarkoituksen myös lapsille. Hän asetti lapsen meille aikuisillekin esikuvaksi, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Lasten sydän on avoin Jumalan rakkaudelle. Lapsen usko on luottamista taivaan Isän huolenpitoon ilman analysointia ja prosessointia. Mikä hirmuinen vastuu meillä aikuisilla, vanhemmilla onkaan. Katso, lapset ovat Herralta saatu lahja, sanotaan psalmissa. Jo Israelin kansan varhaisissa vaiheissa Mooses painotti tätä. Nämä sanat, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, olkoot sinun sydämelläsi. Teroita niitä lapsillesi ja puhu niistä kotona ollessasi ja tiellä kulkiessasi, makuulle käydessäsi ja ylösnoustessasi. Meidän aikuisten vastuulla on se, millä me ruokimme näitä meidän hoivaamme uskottuja pieniä taivaan taimia. Eikö lapsikasteen yhteydessäkin kysytä kummeilta, ovatko he valmiita auttamaan vanhempia lasten kristillisessä kasvatuksessa? Mutta entä jos vanhemmat ja kummit ja isovanhemmat ovat itsekin yhtä avuttomia? Jos hekään eivät ole sisäistäneet mitään, mitä voisivat antaa eteenpäin. Jos meillä vanhemmilla riittää rohkeutta, niin aivan ensimmäinen askel olisi painoa polvillemme taivaan Isän eteen. Pyydetään anteeksi omia laiminlyöntejämme ja rikkomuksiamme lapsiamme kohtaan. Ja pyydetään viisautta ja taitoa tästä eteenpäin tehdä asiat toisin. Kannattaa muistaa, että myös meidän sydämistämme, samoin kuin lastemme, käydään raakaa taistelua hyvän ja pahan välillä, Jumalan ja sielunvihollisen omistusoikeuden välillä. Mutta jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu, kirjoitti Paavali roomalaisille. Haluan aivan hätähuutona kutsua teitä jokaista rukoilemaan. Rukoillaan lastemme, mutta myös koko kansamme pelastumista ja parantumista. Rukous on etuoikeus, mutta se on myös voimavara. Se ei tee meistä parempia tai hurskaampia kuin muista, vaan saa meidät olemaan entistä riippuvaisempia kaikkivaltiasta Jumalasta. Rukous on etuoikeus. Jättää lapsemme Jumalan käteen ja huolenpitoon. Etuoikeus pyytää lapsillemme varjelusta ja johdatusta. Etuoikeus luovuttaa hänelle myös kaikki pelkomme. Rohkaisuna tähän loppuun vielä Paavalin sanat. Myös henki auttaa meitä heikkoudessamme. Emmehän tiedä, mitä meidän tulisi rukoilla ja miten, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanattomin huokauksin. Hän, joka tutkii sydämet, tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien puolesta.